tässä nyt jotakin tyyppiä, kun tämä on Jurassic-parkkiin sitten. Jurassic-parkkiin. Tää on tämmönen upea hieno kamera. Niin, eli siis tällainen, mutta siis voi laittaa musta. Tää on Jurassic Park. Jurassic Park operatiivinen, eli tämä hemma. Puiston vierailijoista. On siis tällainen. Sitten meillä on täällä tällainen työmies. Sillä on vähän öljyä tuossa naamalla. Tässä tää öljypulla. Ja niin kuin melkein kaikki sen on radiopuhelinkin. Jos sattuu jotain, niin voi hälyttää. Ja sitten tässä kanssa työmies. Mä tuon raapasu. Siinä on tämmönen. Tää voi nyt olla vaikka toi työkalupakki tai sitten eväsrasia. Porakone. Sitten tässäkin on työmies. Radiopuhelin silläkin. Sorkkaraat tossa. Sitten tässä on työmies, tai itse asiassa metsä. Työmies, siinä on tuleva kovempi lakkikin. Tässä vaikka kaatuu metsästä joku puu, vaikka kaatuu tai joku oksa, niin se on kestävämpi kuin nämä esimerkiksi. No kirves, siinä voi laittaa myös moottorissa jokin. Tällä on kanssa tämä radiopuhelin. Hän on joku kokkaaja, tekee ruokaa, keittiöveitsi ja paistinpannu. Sitten kaivostuolainen maineri. Hakku. Sitten lapio. Tulee hikisen näköinen naama. Sitten tulee kova kypärä. Tämä on kaikista kovin kypärä, mitä nyt saa. Siinä on lapiokin, hieno. Tässä on kaivosapulainen. Eli siis siinä, kun tämä, niin kuin tekee kaivostöitä, niin tää näyttää valon, mikäli siellä paikassa nyt ei ole laitettu vielä lamppuja. Tää näyttää siis valon, ja sitten siinä on radiopuhelin tuossa. Tai jos tulee vaikka kaivos romahtaa. Jurassic Parkin palomies. Palosammutin. Kirves. Sitten tää viimeinen. Tää on tällä erikoisempi. Se on siivoja. Tästä ihmettyä vaatteet. Tässä on matenut sillä omat kärryt. Eli käy tässä niin kuin tänne voi laittaa jotain tavaroita, nyt tarviikaan, ja tällä lakastaa niinku lattiat.
kastellaan vedellä ja lakastaan. Tässä. Tällä otetaan niin kuin noin katuharja. Katsotaan kaikki kivet. Ja sitten sen jälkeen tällä niin kuin putsataan se. Mennään tälle, ei siis voi kiviä ottaa. Sitten täällä, tällä pestään ikkunat. Eikä siis. Näytän vielä. Niin kuin siis. Näin. Tässä niin kuin tolleen. Ja tääkin siis kastellaan vedellä. Noin. Tää on tällainen ruisku. Siinä siis vettä ruiskutaan. Esimerkiksi tähän voi ruiskuttaa vaikka vettä tai ikkunoihin. Niin kuin, että ekana ruiskutaan ikkunan vettä. Tästä saippuaa ja sitten sillä saa. Tää käytetään näin. Tällä samalla lailla. Ei sitten nyt ole muuta tällä kertaa. Sitten ensi kerralla taas jotain Jurassic Parkkeen liittyvää. Elikkä kommentoikaa ja nähkää mitä haluatte elämässä.